myös Joey. Oh, mä itken. Tuntui jotenkin niin epätodelliselta seistä tässä nyt sun vieressä, mutta samalla niin oikealta. Tähän me kuulutaan. You're my, always you're my, forever you're my reality. Tuntuu tosi hienolta viimeiseistä tässä sun kanssa. Ja siitä sä oot mun edessä. Sä olet mun rakas, mun paras ystävä. Ihminen, kenen kanssa mä oon kokenut uskomattomat seikkailut. Mun elämäni rakkaus. In a hundred lifetimes I choose you. We are gathered here today to witness and celebrate the marriage of Joey and Dora. This is not the beginning of a new relationship, but an acknowledgement of the next chapter in your lives together. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. Ollaan nähty ja koettu niin paljon yhdessä. Kierretty ympäri maapalloa, nukuttu tähtitaivaan alla, uskomattomissa paikoissa, pelkällä menolipulla, autossa, rannalla, kaukana kotoa tai kokonaan ilman kotia. Silti sun kanssa musta on aina tuntunut siltä, että mä oon kotona, missä tahansa me ollaan. Oot mulle koti ja samalla suurin seikkailu. Turva ja jännitys. Ja se saa mut rakastumaan suhun joka päivä uudestaan ja uudestaan. Sun kanssa ihan tavallinen arki tuntuu elämän parhaalta päivältä, jouluaatolta ja kesälomalta. Eikä se vaadi mitään muuta kuin sut mun lähelle. Sun vierellä on niin hyvä olla. Ja sen mä tunsin heti meidän ensitapaamisella. On niin monta asiaa, mitä sussa mä rakastan. Oot muut huomioiva, inspiroiva, kaunis ja fiksukin vielä. Saat mut haluamaan olla parempi joka päivä. Mut mitä sussa ehkä eniten rakastan on se tunne, mitä meillä on yhdessä. Mikä alkaa aina pienestä ajatuksesta. Ja mielikuvitus lähtee vaan laukkaamaan ihan hullun lailla ja tuntuu, että mikään ei ole mahdotonta. Rakasta, miten yhdessä uskalletaan unelmoida ja mennä niiden unelmien perässä. Jokainen päivä sun kanssa on seikkailu, jokainen päivä rakastun suhun uudestaan ja uudestaan. Nyt unelmoidaan meistä, yhteisestä kodista, omasta perheestä ja emmalta ottaa, mitä seikkailu ja tulevaisuus tuo yhdessä sun kanssa tullessaan. Mä rakastun sun. Ihastuin ja inspiroiduin sun tavasta elää ja tavoitella unelmia. Unelmia, joista vuosien mittaan on kasvanut meidän yhteisiä unelmia. Anteeksi. Ja yksi niistä toteutuu tässä ja nyt. Tänään tässä ja nyt alkaa myös meidän loppuelämän suurin seikkailu. Ja mä oon maailman onnellisin, että saan kulkea sen just sun kanssa. Ja mitä ikinä tää seikkailu meille eteen tuo, mä lupaan seistä sun rinnalla, myötä ja vastatuulessa. Rakastan sua enemmän, kuin pystyn koskaan sulle sanomaan. Saatiinko me tehdä tää ennen aikainen suhde? Rakastan sua niin paljon. Do you, Joey, take Dora to be your lawfully wedded wife? To have and to hold in sickness and in health, in good times and in bad times, for richer and for poorer. I do. Tahdon. Do you, Dora, take Joey to be your lawfully wedded husband, to have and to hold in sickness and in health, in good times and in bad times, for richer and for poorer, keeping yourselves unto him for as long as you both shall live. Tahdon. And by the power invested in me,
and by the seven seas, I now pronounce you man and wife. You may now kiss your wife. And I'll say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And I will, when the sky is falling, I promise you I'm all in, no turning back. And every day, every moment, and every breath you take, I choose you.